Eli miltä nyt tuntuu, kun olet voittanut Suomen ensimmäisessä Gloria Blog Awardsissa? Todella huikealta. En osannut odottaa ja mä en ole ehkä vielä ihan täysin käsittänyt tätä, mutta mä luulen, että se tulee tässä uppoamaan tajuntaa vähitellen. Huikealta, todella mykistävältä suorastaan. Olo on tietysti niin kuin yllättynyt, mutta myös ihan tosi kiitollinen ja arvostan tätä palkintoa. Että se on tunnustus siitä välillä aika kovastakin työstä, mitä tekee sen bloginsa eteen. Ja no onhan se tosi hienoa saada, kun se on kuitenkin oma harrastus, se blogin pitäminen, niin onhan se kiva saada myös niin kuin tunnustusta. Tavallaan, että mä voin sen lastenhoidon ohessa myös niin kuin toteuttaa itseäni ja siitä myös voi saada palkinnon. Tai niin kuin, että se ei ole niin kuin, se on hyödyllistä työtä. No, mä oon tosi onnellinen, että mielettömän hyvät fiilikset on, että kiitos vaan tuhannesti kaikille äänestäjille. Tuntuu kyllä ihan mielettömän hienolta, että saada tällaista tunnustusta. Tästä on ihana jatkaa.